siellä on jotain naakoja, eikö taveja. No aika isoja. Kuskella on paljon suurempi kuin tavi, tietysti. Nämä on Lappimenossa, nämä Varankenillä on paljon näitä koskella Norjan puolella. Ja kaikki hanhe lähtivät ylös viime yö ja ehtoista tuli vielä, mutta ei aamusta yhtä. Nämä tulivat nyt sitten, aamusta ei ollut. Kuvan kotto. Se oli huomeaamusta. Mä menen sinne, kun siellä on majaava vai olko. Tänä päivänä aamusta on majaava. Viime vuonna saukko. Kyllä siellä nytkin toimittaa. Kuikka uiskentelee. Kuavit. Siinä on 5 hehtaarin peltoja, niin ahrastet täytyy 2 kerrassa. Tämä luomakunnan perustarpe kaikilla lajeilla erilainen toimitus. Tässä kuovissa kestää voi 1 minuutti 20. Tiemelu kuuluu takana. Tulsi vihdoin valmiiksi. Sitten tuota, sen kaveri samalla pellolla pesi tämän töyhtöhyyppä. Nyt ne on tuolla järvenrannassa. Sen, tämä toimitus, niin se on maailman nopein. Se on alta sekunnin, jos se sattuu saamaan. Olen kerran sen kuvannut. Tässä niin kuin hankita sitä. Uros näyttää, että tähän tehdään pesää ja ruopi hiukan ja Peppu näyttää. Hän olisi kiinnostunut tästä naarasta. Kato nyt kuinka. Sitten jaloin hiukan ruopitaan. Käytännössä ei se tee pessää pellolla, kun se vaan hiukan kuopi ja 2-3 olkkia. Sitten muni siihen. En tiedä, kuinka pesi, kun tuohon ei kylvetä, niin yleensä se on kylväpellolla monta pessää. Joskus siinä on 7 pessää. Siinä on uroski hauto. Että se on silloin tasapuolista. Muninta tietysti vaan pelkkä naara, mutta se jälkihoito kuuluu molemmille. Ei oikein. Naaras kiinnostui. Siellä on kuikka taas. Ja uuteen lajin tuli tukkasotka. Sillä on tuommoinen ponihäntä. Molemmilla on tuommoinen tupsu tuolla niskassa. Aamuaurinkos. Tavi naaras putsaitties. Kyllä linnu joutuu aika paljon tekemään hommia. Niin kuin ihmisenkin tarvitsisi tehdä. Siitä tämä tukkasotka on. Se on tämmöinen, ei jatka ylemmäksi pohjoissipäin. On vaan tässä tauolla. Sitten on punapäinen, punasotka ei ole vielä tullut. Tässä on pariskunta, ne on näköjä. Sitten on ketelässä saakka, tai vakipari joka vuosi ilmeisesti. Sinisorsa pariskunta, ne on jo ollut monta viikkoa ja suurin osa jo on hautumassakin näitä naaraista. Se pesä voi olla kaukanakin. Telkkä, tämä on hauska ja ne ollut, tuli vain ensimmäiseksi. Se siippe vinkku, kun se lähtee. Tässä tuli outo lintu, tätä, että mikä se on. Se on tuommoinen
Mutta kyllä se on yksinäinen, että Mikko, kun se on pullukka tuolla. Mutta kyllä se on suokukko naaras, oletan. Vaikka mäkin olen nyt jo 30 vuotta linnoin katon, niin näissä, jolla ei ole vertailulajin vieressä, niin vaikki määrät, että määritellä mikä se on. Kuikka venyttelee. Se käy jo päivittäin täällä pääsi järvi ja katselee tuohon pesäpaikkaan, mutta ei se ole ikään tehty. Siinä on soirin ääni. Ja nyt on putsaaminen. Se hoitaa itse uirissa. Se on aika erikoinen. Siinä on joku tämmöinen reviiritön ryhmä. Ja, tai sitten siinä on nämä kaksi vakituista ja sitten yksi näinen ja sitten joku toinen reviiriä hakeva pariskunta tulivat tuohon. Se on harvinainen, että on siinä neuvotella alku, kuka mihinkin menee keskellä peltoa tuossa järvenrannassa. Viisi reviiri. Aha, se otti kapulla suuhun ja he ottaa tästä reviiriin, sanoo tuo herra. Innostui vähän liikkakin. Kyllä se tietysti innostaa, kun pääsi sieltä isosta porukasta tänne Kiimajärvelle. Ja nyt se me koivuntaa. Sen kumppani on joka ihmisessä, että oliko se yksinäinen sitten. Se poukki tuolta pellolla vielä, mutta oksatin takana. Se saattoi olla tämä yksinäinen, kun siinä innostus. Nyt hän sai kaverei paljon. Sieltä se tulee. Joo. Se on kauhea innos. Siihen tuli vanhempi vähän neuvomaan, älä poika liikka innostu. Taas se menee tuon koivuten taa. Kyllä se on se yksinäinen sitten. Siellä on tuolla rajaojas on vielä tulva ja siellä on tämä leski, kun jäi nyt. Leskeksi tuon Lintulammassa se kaveri kuoli. Minkki, saukko, oli purrut sen kaulaa, että siellä veres molemmin puolin tuo rinta on veres. Ja se on siellä saares. Että sinne ei kukka maapeto voinut yllättää sitä. Se on niinku tullut verestä altapäin. Nyt se on, tuossa oli eilenkin, joo, ja sitten se lähti täältä sinne Lintulammalle katsomaan, nämä perot, varekset, korpi, ovat syönyt tämä kuolleen joutsenne sieltä saaressa, eilen kävi. Tuossa pohjassa se koettaa jotta syömistä. Tuossa olisi tuolla ruokapaikalla kauroi, mutta se on yleensä tuonut poikasekin tuon ojaa kesäksi, mutta siellä on nyt oja täynnä niin syvä, ettei se tietenkään ylet ja kova virta, että siinä on paha ruoka. Ja tässä paikallinen joutsen ei ole sitä huomannut, tai sitten antaa olla yksinäisen.
muutin studio tän ylös. Täällä on lämpempi ja ei täällä talo lämmittä lainkaan, kun täällä on lämpö, mutta jos olisi studios, niin sitten tarvitsisi pistää valopessa. Säästää siihen hiukan. Siellä se on. Siellä oli aamulla majava ja mä olin lintu kuusikojuus kyttämässä majava tuolla, kun se oli eilen tuolla. Niin nyt se olikin aamu tässä. Huomenna musta täytyy katsoa, kumppa se tulee. Siellä on ja ongelmi, kun virtaa niin paljon ojas, niin se tulee tämän latvoille. Syö pajua ja kuorta. Järvenrantaa pellavasti. Viherran lannot ja nurmi. Nyt tuli hanhe. Ei siis. On sattakaan, mutta jos niitä tulee tuhannen, niin sitten lähtee nurmikko aika vauhtiin pois. Näytti jo, että on kaikki lähtenyt Lappipeitässä eilen ja tänäpä, mutta jostain tuli tämmöinen saki vielä. Siinä nyppi ruohoi. Ei yksi palirepel, mutta sitten kun ne oikein tuosta porukalla menevä, niin täällä ei ole mitään ollut semmoisia isoja parveja, että olisi ollut vielä haitaksi tässä. Mutta kyllä mä sen ymmärrän, että jos on eläimi, lehmiä, nämä syö niiden ruoan pois, niin ei se kiva ole sitten. Kyllä ne nätistä käy tuo ruohon repiminen tuosta. Siellä on nyt jo uutta alkku sen verran, että siellä on majava oli aamussa tuolla hommissa tuolla kaatanut iso haava. Huomenna musta on jännä kumppahan se menee tuohon takia järvenrantaan, kun täytyy viireltä nousta. Kukas tuossa sitten seikkailla? Ja se on tämä paikallinen kurki ja sitten siellä on joku kahlaaja jo. Taita se kuovio luo. Olen täällä yläkerrassa. Toi studio tän ylös. Nyt se läks se saki tomppei. Äsken se meni tuon ketjus ja ne näköjään tekee ketju siihen. Ja kävellä ja syödä saman tien. Kyllä siellä kauempana on nyt sitten kaksi tuntrahania, juuri rinnalla näkyy. Rinnalla on tuo kuvio, tuo vatas, nelä. Sitten menee tuosta jonkun 100 kilometriä. Siellä on jo Seinäjoella sulaa ja syödään taas ja sillalla mennään pohjoissipäin sitten. Syödään aivälillä. Se on se ruoka tietysti sama, onko me mennä Lappi, niin tankat täytyy ja syödä. Siellä tulva oli jo laskusuunnassa, että osakin oli vet puoltenempi ja nyt ei ole enää paljon mitään. Se on tänään melkein kaikki kuivannut. Järvi on lasken monta senttiä. Se on pahimmillaan 0,5 metriä ylhäällä. Kun sopivasti on, niin se on hieno lintu katsoa, mutta sitten kun tulee liikkaa, niin sitten tulee riittää. Ei meiltä tullut, kun meillä ei ole eläimiä. Ne tuo ruoho kasvaa heti sen vaan verran, kun sitä syödään. Ne syö kaunistosta ruohoa siitä erikoinen. Se kasvaa altpäin uutta. Vaikka päältä syödään pois, niin se lykkää sieltä sitten vaan. Se on juuri tämä kasvusysteemi on ollut koko maapallon luomaskunnan pelastus, että on tämmöisiä kasveja, kun kasvaa näin. Se menisi tuolla Afrikassa ja tuolla, jos ei se kasvaisi näin päin juuri lissä, niin ne söisi kaikki sieltä pois.
Sä näkki lähteekö näitä näpsit vielä ylöspäin. Nyt näkee. Nyt on niin valoisa yö, että ne voi yölläkin lentää. Mun tahto tuli kuva-aineisto niin paljon, että YouTube tulee täyteen. Täytyy jo joka päivä pistää ja muuten. Nytkin jää pian jo 2 viikkoa jäljiin. 1,5 viikkoa. Siellä leski. Leski nukkuu. Ei ne alko sulku höhni jäljellä koko kaverista. Ei siinä paljon vaihtoehtoja ole. Tuuli heiluttaa tätä niin paljon. Nyt tulee välivuosi. Pesintää, niin ei tämä, mutta se on ojas. Siinä meidän pellonojas. Tää on päivässä syömässä ja nyt se tulee tän sitten. Kaverista ei ole jäljellä kuin höhenet. Tää on lintulampia.